Naton huippukokous Vilnassa järjestetään jo heinäkuussa, mutta ilmassa on avoimia kysymyksiä liittyen Naton komentorakenteeseen, Ruotsin NATO-jäsenyyden kohtaloon ja Ukrainan tilanteeseen. Puolustusvoimien entinen komentaja, nykyinen kansanedustaja Jarmo Lindberg palasi vastikään Naton parlamentaarisesta yleiskokouksesta Luxemburgista. Näin hän arvioi tilannekuvaa verkkouutisten asiakysymys videohaastattelussa. Jarmo Lindberg, otetaan ensin kysymys tästä Naton komentorakenteesta. Suomi on aloittamassa nyt tässä Brunssumin esikunnassa. Mikä on kenraalin näkemys? Olisiko tämä Yhdysvalloissa sijaitseva Norfolkin esikunta ollut Suomen näkökulmasta parempi? No ei siinä välttämättä rakenteellisesti nyt tässä siirtymävaiheessa ole suurta merkitystä. Ja sitähän ei nyt tiedetä, että onko tämä sitten väliaikainen asia. Baltian maat ovat Brunssumin alla ja sitä kautta niin on ehkä luontevaa, että Suomi siinä ikään kuin jatkeena on Brunssumissa. Ruotsi ei ole vielä Naton jäsen ja emme tiedä kauanko siinä menee. Norja on sitten Norfolkin alla, että aika näyttää, että kun Ruotsikin sitten on Natossa ja koko Pohjola on yhtenäisenä Natossa, niin onko sitten Brunssum vai Norfolk. Mielestäni olisi joka tapauksessa hyvä, että koko Pohjola olisi sitten yhden ja saman esikunnan alla. On puhuttu myös tästä tällaisesta Pohjolan esikunnasta. Miten todennäköisenä pidät, että sellainen syntyisi? No ei se välttämättä sekä huono ajatus ole, että Pohjolassa olisi alaesikunta, joka koordinoi sitten koko Pohjolan toimia. Ja kyllä tässä tietysti Naton komentorakennetta muutenkin joudutaan nyt perkaamaan läpi. Että en pidä sitä millään lailla huonona ajatuksena. No sitten on puhuttu tästä Suomen ja Yhdysvaltain niin sanotusta DCA-sopimuksesta, joka on parhaillaan neuvottelun alla. Mikä on tämän sopimuksen tärkein merkitys tilanteessa, jossa Suomi on nyt jo Naton täysjäsen? No, Suomella on Yhdysvaltojen kanssa useita erilaisia kahdenvälisiä sopimuksia ja tämä olisi sitten kattosopimus, joka mitä suurimmalla todennäköisyydellä niin syventää edelleen Suomen ja Yhdysvaltain kahdenvälistä sopimusta. Se, mitä siitä sopimuksesta on julkisuuteen kerrottu, niin siinä on ollut aika paljon tällaisia logistisia ja tällaisia toiminnan tukemista kuvaavia elementtejä. Et mitä muuta se sitten pitää sisällään, niin en tiedä, tuleeko siitä sitten kaikki julkisuuteen vai onko siinä sitten myöskin tällaisia osia, jotka ovat ei-julkisia. Miten voisit arvioida vielä sen sopimuksen käytännön merkitystä esimerkiksi tilanteessa, että Suomeen kohdistuisi sotilaallinen uhka? No, sitä on vaikea sanoa, että millä tarkkuudella ja minkälaisia kirjauksia siihen tehdään. Että kun ei ole niitä nähnyt eikä ole mukana ollut niissä neuvotteluissa, niin ei voi muuta sanoa kuin, että se vie Suomen ja Yhdysvaltain suhteen uudelle, syvemmälle ja tiiviimmälle tasolle joka tapauksessa. Mennään sitten tähän Naton parlamentaariseen yleiskokoukseen, joka pidettiin nyt muutama päivä sitten Luxemburgissa. Palasit sieltä vastikään ja johdit siellä Suomen valtuuskuntaa. Minkälaisen vastaanoton Suomi siellä sai? Nythän Suomi osallistui sinne ensimmäistä kertaa Naton täysjäsenenä. Kyllä, ja tässä ensimmäisessä siinä yleiskomitean istunnossa niin oli juuri yksi kohta, jossa virallisesti Suomi otettiin siinä tämän parlamentaarisen yleiskokouksen täysjäseneksi. Ja se oli ensimmäinen kerta siellä, kun sain nousta ylös ja kaikki paikalla oli, että taputtivat. Mutta se ei suinkaan ollut viimeinen kerta, kuin näin kävi. Että kyllä Suomen jäsenyys huomioitiin erittäin positiivisesti ja näkyvästi useita kertoja. Ja sen myös noterasivat niin omissa puheissaan Ruotsi ja Ukraina, ja pitivät sitä esimerkkinä siitä, että tämä Naton avoimien ovien politiikka ja jäsenyysprosessi kuitenkin toimii. Niin, no mennään vielä tähän Ruotsiin. Mediatietojen mukaan Ruotsissakin nyt valmistaudutaan jo siihen, että Ruotsi ei pääse NATOon Vilnan huippukokoukseen mennessä. Tuliko tällaisille näkemyksille siellä kokouksen keskusteluissa käytävillä vahvistusta?
No Ruotsia kaikki voimakkaasti tukevat jäseneksi, ja minäkin omassa puheessani niin esitin Suomen tuen ja toiveen, että Ruotsi mahdollisimman nopeasti pääsisi jäseneksi. Haasteelliseksi tämän tekee se, että Turkin presidentinvaalien toisen kierroksen ja sitten Turkin parlamentin kesätauolle lähtemisen välissä on noin viikon verran aikaa. Eli kuka sitten valitaakin Turkin presidentiksi, niin jos hän tekee päätöksen, että Ruotsi on nyt tehnyt riittävästi toimenpiteitä ja muun muassa tämä uusi terrorismilaki, joka tulee voimaan nyt kesäkuun alussa, niin on riittävä toimenpide, niin ne toimenpiteet pitää tehdä sitten siellä heidän parlamentaarisessa prosessissaan tosi nopeasti. Ja ruotsalaiset itse sanovat, että siinä on noin viikon verran aikaa, eli kyllähän tässä aika alkaa käydä aika vähin ennen sitä tätä Vilnan huippukokousta, että se on muodostumassa haasteelliseksi tilanne. No siellä kokouksessa varmasti puhuttiin myös paljon Ukrainasta, ja Ukrainahan on toivonut NATO-jäsenyyttä, EU-jäsenyyttä. Miten siellä vastattiin näihin toiveisiin? Ukraina haluaa, että Vilnan huippukokouksessa tulee kirjaus siitä, ja se on vielä sitten määrittelemättä, että minkälaisena se siellä Vilnassa tuodaan esille, mutta joka tapauksessa kaikissa eri käänteissä niin tämä parlamentaarinen yleiskokous ja sitten eri jäsenmaat niin osoittivat tukensa Ukrainan NATO-jäsenyydelle sen jälkeen, kun sitten tämä sota on loppunut. Mikä on oma kantasi siihen, että miten realistisena pidät Ukrainan NATO-jäsenyyttä tai millä aikataululla? No kyllä, niin tästä yksimielisestä tuesta voi sen päätellä, että kyllä se realistista on sitten joskus aikanaan, kun sota on loppunut, mutta minkälainen se aikataulu on, niin tuskin sitä nyt kukaan pystyy tässä vaiheessa sanomaan, kun eihän tässä ole mitään käsitystä edes siitä, että milloin se sota loppuu. Näinpä, ja miten sitten on puhuttu siitä myös, että Ukraina voisi saada jonkinlaisia turvatakuita tai muita järjestelyjä sitä ennen, miten siihen suhtaudut? Kyllä, ja ukrainalaiset ovat peräänkuuluttaneet, että pitäisi olla jonkinlaisia turvatakuita, mutta niiden sisältöä myöskään niin ei ole määritelty eikä ole minkäänlaista julkisuudessa kannanottoa siitä. Ja niin kauan kuin sota on käynnissä, niin se varmasti on haasteellista lähteä räätälöimään jotain turvatakuita, ja nekin tulevat sitten kyseeseen niin sen sodan loppuessa. Hyvä. Kiitos haastattelusta, kansanedustaja kenraali Jarmo Lindberg. Kiitos.